Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Elli ja tässä videossa te näette, kun mä menen vähän esteitä tuolla maailman parhaalla hevosella. Tai no, se on poni, mutta kumminkin. Eli Lovisan! Mutta joo, elikkä nyt te näette, kun mä ratsastan Lovisalla. Mutta eka mä laitan Lovisan kuntoon. Mitä tää on vitsi, koska Lilla on ihan... No, ei se nyt ihan kauhean eri ollut. Ainakin tää on paljon hienompi. Otetaan kovia. Muuten just ostettu kovia kokkuja. Nyt me ollaan valmiita. Nyt me mennään aamukäynnit ja nähdään sitten. Nyt me ollaan otettu alkukäynnit, niin nyt laitetaan esteet kuntoon. Nyt vähän korotetaan tuota toista. Onks toi hyvä? Mä nyt menen vielä ristikkoon. Mä otan vielä loppukäynnit ja sitten tää video loppuu varmaan, kun ei mulla mitään muutkaan tekemistä oo. Mä otan loppukäynnit niin kuin aluttaen, niin mä tuun nyt pois täältä selästä. No niin, mennään. Tää video oli tässä. Moikka!